Nyt saamme kuulla valtiovallan tervehdyksen. Peruspalveluministeri Liisa Hyssälä, olkaa hyvä. Rainer Freeman. Aivan aluksi, hyvät ystävät, hyvä yleisö, haluan tuoda pääministeri Matti Vanhasen onnittelut taiteilijalle. Ja hän tekee sen tämän juhlakirjansa. Se on ihan Matti välityksellä. Ja täällä on henkilökohtainen omistuskirjoitus Rainer Freemanille, pääministeri Matti Vanhaselta. Uskon, että tällä on aika kova keräilyarvo kotvan kuluttua. Romaniasiain neuvottelukunta on minun vastuualueellani sosiaali- ja terveysministeriössä, ja sitä kautta olen näitä asioita myöskin paljon miettinyt ja työtä siinä tehnyt. Arvostan kovasti tätäkin kautta, mutta minulla on myöskin paljon henkilökohtaisempi suhde. Olen iskelmien suurkuluttaja, kotimaisten iskelmien rakastaja. Ja olen tehnyt sitä 50-luvulta saakka pikkutytöstä, kun veli kuunteli Tiui Toppia Ruotsista, niin silloin jo iskelmään kiinnyin. Ja täytyy sanoa, että nuo kahdet vaunut valkea työssä vaeltaa, niin on kyllä aika paljon puhutellut meikäläistä. Tästä menee varmaan tekijäoikeusmaksu. Mä näen nyt, että tuolla on teostoherra etupenkissä. Mun täytyy kaivaa kuvetta kohta. Hyvät ystävät, haluan tällä välittömällä tervehdykselläni lämpimästi onnitella. Parasta sosiaali- ja terveystyötä osaltaan on tehnyt Rainer Freeman, joka on varmasti säästänyt hyvin monen lääkärilaskun, vienyt arjesta ylös oman taiteensa kautta. Näin me ajattelemme. Valtiosihteeri Terttu Savolainen, olepa hyvä. Tämä juhla on hieno juhla. Me sosiaali- ja terveysministeriössä puhumme aina sellaisesta asiasta kuin sosiaalisen pääoman kartuttamisesta. Ja se tarkoittaa sitä, että meillä voi karttua yhteisvastuuta vuoropuhelun kautta sosiaalista pääomaa, joka edistää terveyttä ja toimintakykyä ja ihmisten hyvinvointia. Ja tämä tilaisuus on taatusti kartuttanut sosiaalista pääomaa teille kaikille valtavat määrät. Ja uskon, että se mitä työ, minkä sinä olet tehnyt 30-vuotisen taiteilijauran aikana, on antanut suomalaisille paljon, ja sitä sosiaalista pääomaa on varmasti karttunut merkittävässä määrin. Me haluamme muistaa sinua tänä juhlahetkenä. Taiteilija Rainer Freeman, lämpimät onnittelut 30-vuotistaiteilijan juhlasi johdosta. Liisa Hyssälä, peruspalveluministeri, Terttu Savolainen, valtiosihteeri. Ja haluamme antaa sinulle kaulahuivin. Ei sen takia, että taiteilijoilla on yleensä kai kaulahuivi, vaan sen takia, että laulutaiteilijalle on tärkeää kurkku ja ääni, ja me haluamme suojella sinua ja sinun terveyttäsi tämän kaulaliidan kautta. Paljon onnea ja terveyttä! Tasavallan presidentiltä on tullut tervehdys, joka kuuluu parhaimmat onnittelut. Tasavallan presidentti Tarja Halonen, tohtori Pentti Arajärvi. Myöskin kulttuuriministeri Tanja Karpela on lähettänyt tervehdyksen. Taiteilija Rainer Freeman, esitän lämpimät onnitteluni 30-vuotistaiteilijajuhlanne johdosta. Pitkä uranne musiikin parissa on osoitus vahvasta luovasta ilmaisuvoimasta. Olette myös saaneet kokea sekä yleisön suosion että mahdollisuuden toteuttaa itseänne niillä musiikillisen ilmaisun alueilla, jotka koette itsellenne tärkeiksi.
Samalla olette tuoneet ansiokkaasti esille romaanikulttuuria. Se on tärkeää suomalaisuuden koko kuvan kannalta. Monikulttuurisuutta ei ole vain uusien maahanmuuttajien mukanaan tuomat kulttuurilliset vaikutteet, vaan myös täällä pitkään eläneiden erilaisten kulttuuristen ryhmien vaikutus suomalaiseen yhteiskuntaan. Helsingissä 26. lokakuuta 2005 Tanja Karpela, kulttuuriministeri. Myös Helsingin piispa Eero Huovinen lähettänyt tervehdyksen, joka kuuluu näin. Arvoisa Rainer, rakas veli Kristuksessa. Haluan sydämestäni tervehtiä ja onnitella sinua 30-vuotistaiteilijajuhlasi johdosta. Muistan ilolla hyviä tapaamisia ja keskusteluja kanssasi. Vaikeista aiheistakin olet uskaltanut puhua suoraan ja avoimesti. Olet myös tehnyt pakkolaskun armoon. Siitäkin tahdon kanssasi iloita. Lahjan varassa täällä olemme ja elämme. Hyvänä taiteilijana olet käyttänyt lahjojasi, mutta myös muistanut, mistä kaikki hyvää tulee. Herra olkoon sinun kanssasi, Eero Huovinen. Ja jälleen menemme musiikin pariin. Raikun kollega Ensio musiikin ajoilta, josta Raikku mullekin monta kertaa on puhunut, kuinka on eräs ikään kuin yli kaiken naisartisteista, Anna Hanski. Raikku on sanonut, että Anna on hänelle aivan kuin sellainen pikkusisko. Mun mieleen todellakin tulvahti monta lämmintä muistoa. Kuten tuossa sanottiin, niin meillä on monen vuoden yhteinen taival samassa pienessä ihanassa levyyhtiössä Turussa. Ja niiltä ajoilta, kun mä olin vielä nuori, aloitteleva tyttönen, mä sain monta hyvää ja asiantuntevaa neuvoa. En ole ihan varma siitä, muistinko mä kaikkia niitä noudattaa. Hyvä näin. Mutta todellakin ja näistä lämpimistä ajatuksista mulla tuli mieleeni tämä kappale, jonka mä tänä iltana haluan täällä esittää, joka on sanomaltaan lämmin ja myöskin ensimmäiseltä levyltäni nimenomaan niiltä hyviltä vuosilta. Sinä olet kaunis. Herätä minut hiljaa, pane hiljaa nukkumaan. Pidä kädestäni kiinni, kun lähdemme kulkemaan. Tämän maailman teitä, näitä peltoja, näitä mustia meriä. Kaunis, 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 sinä olet rakkaani. Kaunis kuin aamuöinen tuuli. Kaunis, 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 sinä olet rakkaani, kauniimpi kuin ihmisen mieli. Kohtele minua hyvin ja kohtele huonosti. Kohtele minua oikein, ei niin kuin kulissi. Tämän maailman teiltä, näillä pelloilla, näillä mustilla merillä. Kaunis, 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 sinä olet rakkaani. Kaunis kuin aamuöinen tuuli. Kaunis, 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 sinä olet rakkaani, kauniimpi kuin ihmisen mieli. Kaunis,
kaunis, kaunis, sinä olet rakkaani. Kaunis kuin aamuöinen tuuli. Kaunis, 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 sinä olet rakkaani. Kauniimpi kuin ihmisen mieli. Hyvä Rainer, hyvä Raineria juhliva väki.